Jou, elikkä se on Lokko täällä ja kiitokset Miksylle, että meikä pääsi selostelemaan näitä. Eli viikko 6 kyseessä, ja ajattelin selostella nyt ihan normaalisti, ilman mitään räppiä niin sanotusti. Ja no voi jumalauta nyt. Haha, se on L-A-K-K-O, ja mä näen et vitos ei huono oo, mitä tulee kratsi J-P-O-2. Tuketaan ja DSR tules, vihut ilmestyy aidan taakse aina, terekä niiden paitaan, lipas sitä painaa, kunnes tulee klipin aikaan, niin vihujen pöksyihin ja vaan ruskea raita. Noni eteenpäin parempiin sijoihin, MV3 terminaalitiloihin, Jourossi siellä paukutta parrettiin, mitä helvettiä, trippä käytävän päästä, kun löytyy jotain siistiä, niin ei on naisia, vaan vihulaisia. Mut kolmas sijaan ois paras pistää parastaan, kun I'm coach, siis nipu pamahtaa. L11 ei oo huono valinta, kuuntele tätä tarinaa, joka saatana sana. Olipa kerran 6 vastustaja, josta ei ole vastustaa, joten täällä ollaan vielä still alive, nigga. Bla bla bla, mä puhun liikaa, mutta vielä 2 klippiä, niin ei voi olla hiljaa. Viikko 6 kyseessä, sija 2. Otetaan tähän paikkaan, it's very. Tuli hän putkesta ulos, mikä onkaan lopputulos, kun tulee sisään ilmasta ulos. TI nurkan taakse, C4 esiin, ilmoihin ja kotiin. Mut ei, enää tähän lopu. Triplen jälkeen sieltä juoksee joku retu. Katos, sieltä tulee taas paukkuja lippaas. Ja tunnelma on katossa. Ja sit tsekataan voittaja viikot 6. Kaikki svedupelletkin sanois tähän nyt. Herregud. Hei, tää ei oo mikä Sergio Ramos, vaan Viifamo menee suojele objektiin. Katso alkuspavnii, multikilli, hiissa fucking happy. Mutta nyt on jo aika helvetin painua, kuultiin ja tarpeeks nipujen kaikua. Nää oli top 5 klipit viikolta 6 ja ensi viikolla tulee jakso uus. Noni mister, miksi? Vedään kännit, juodaan kun rännit, teräset nyvissyy. Okei, no ehkä ei, mut jättäkää likei.